No niin. Lahan nostapa koukku ylös. Onko hänellä mitään? Kato, potkii. Onko siellä mitään? Siitä vain narusta kiinni. Jos se tökkää, niin älä veä väkiin. Noniin, nyt tulee. Noniin, nosta. Tänne. Oho, jätkä vetäis tuommoisen. Jätkä sen ripas tuommoisen. Hyvä. Jätä se siihen. Katsotaan vielä tuo yksi, aletaan sitten pilikkiä. Tule. Täällä on se euro. Täälläkin. Siellä on vähän iso. No, Matti. Siinä oli maja. Tuomo. Jätkä on saanut jo haueta, Matti. Pappa oli oikeassa. Säästetään lopukkoon, kun tätä Verttiä Nuokin on katsomassa. No nyt on. Eikä oo. Nosta. Nosta. Varo Venni kameraa. No niin, sieltä tulee. Mitä sieltä tulee? Nosta. Nosta vain. Tästä nosta. Kauhia mörkö sieltä tulee. Ei sovi reikää. Oota, älä nosta. Mikä? Ui vittu, mikä tuo? Aave. Onko ihan rokote? Vittu mikä maje! Helvetti! Monen kilon matikka, helvetti! Se on Vertin kokoinen. Menepä siihen kameraan. Taas poika vähän säikähtää. Kato mikä maje! Se on iso. No siinä on kaikki sinne matikka. Se oli pohjoisessa. Ei se ole välivestä. Ei se väliveistä ole, kun sinä mittasit summassa ja toit sen tähän. Vielä kalaa suussa. Eihän tätä saa saatana. Kato mikä kukaan se on maje. Se on synnyt 2. Tai 1. Siinä oli matikka, tässä oli haava. Aika iso. Etäkää! Oi! Kaitokaa! Mikä se?